tarjotaan sieltä. Härkönen lähtee vääntämään nyt siinä rajusti sitten Mikkosen kanssa. Ja tää avaisi nyt Koskelle paikkaa, mutta ei mahdu. Ei mistään ei pääse. Ei, ja nyt tulee sitten siihen jo rinnalle. Ja Junnila menee Jokerille. Se on hyvä Jokeripaikka, mutta kaataa Härkönen ja... Härkönen kaataa. Ja siinä otetaan heti yhteen. Viljava menee kuitenkin sitä kärkeen. Sitten Savolainen, Ikonen. Näyttäisi olevan tällä hetkellä järjestys. Ikonen painaa Jokerille sitten tällainen komppani, jotka on harmittava Salosen. Saa nähdä riittääkö sen. Siitä ei oteta yhteen, mutta siihen oli mahtumassa juuri sellainen yksi kappale Ilkka-Lehtiä väliin. Aivan järjetön toi lähtötilanne, ja kun kumpikaan ei mene nostamaan, niin tietää se, että sieltä se kipittää välistä ja on nousemassa sinne ykkös. Ja Blomqvist pitää väkisin ton ykköspaikan. Nikke Blomqvist kärkeen, Hallenberg kakkospaikalle. Vai meneekö? Ja ei, Hallenberg. Jep. Kyllä. Aaltonen lähtee Jokerille heti ja oikein nyt on joka taistoon huomiota, mutta Pakkanen oli siinä kolmospaikalla. Nyt on ottamassa Nikola lähti kiertämään noin ihan oma linjassa. Muut olivat sitä kuitenkin kiinni, niin eikö mitään, niin Ahonen painaa sieltä ulkopuolella. Tää koittaa sieltä sitten ohittaa, eli jos siitä nyt ei mennyt vielä. Ottaa vielä yhden kierroksen. Pakkanen menee sen siellä tässä vaiheessa, koska hän tulee nyt sitten tippumaan tuosta kakkospaikalta, ei ota mitään. Mittelö siitä, että onko se Hallenberg vai Pakkanen. Ja nyt Hallenberg menee Jokerille. Ja ero onkin 4 sekuntia riittää. Ja pääsee kärkeen. Ja numero 28 mustavalkoinen lippu ja lippu. Se on aivan mennyt varoitusta. Hallenberg ja Blomqvist jatkavat D-finaaliin. Joo, aina siinä vähän koputteli. Eturivin Finnipari. Ja Saari järkeen. Kakkospaikalle menee Aaltonen tässä kohtaa. Salonen Mikkonen on toisessa parissa ja Aaltonen ottaa ykköspaikan. Saari ajautuu vähän leveäksi, mutta saa pidettyä kakkospaikan. Mikkonen kolmantena, Salonen ottaa heti Jokerin. Ja Saari menee kärkeen. Ja tää on sitten sitä nuorta verta, missä Tuomas Venäläinenkin kaudella puhuinen kärjessä Mikko Saari. He ovat samaan porukkaan samassa kiinnissä siellä pyörivät, niin kyllä näyttää Mikko Saari, että vauhtia puhuttaa. Ja nyt tulee Aaltonen Jokerille. Tuleeko se tosi kovaa tosi ja Salonella Jokerilla jo käynyt. Salonen joutuu tuossa kohtaa antamaan vähän perin. Ja Kuppi vie tässä pidemmän korre puoli kierrosta Poskessa. Ilman kun on pakkokia nostaa. Ja sitten sieltä heitä, anna mennä vain. Sieltä nyt sitten sisälle. Sukaan hämmentämään vielä. Loistavaa. 3 rintaria tuolla takakaartissa ja sitten osutaan Aaltonen on täynnä tuulta ja tappuraa, mutta Aaltonen kun näyttää nyt vähän surulliselta. Siinä oli taistelu. Ja Saari lähtee Jokerille. Tuossa kohtaa katsoo, että nyt on hyvä aika sille ja sitten vaan
harmittelemaan paikkaa ja mahdollista nousua. Joo, siinä oli turvallinen paikka mennä. Oli joo. Mennä tuonne Jokerille, jolla ei ole enää mitään hätää. Tässä ei enää ajeta aikaa. Taitaa pelkästään Sitten Kortto tässä lähdössä ja samalla B-finaalipaikkaa. Mutta hänelle parhaalle nuo jatkopaikat on ja ilmaantuu siitä periksi, mutta Ruutulipulla ne jatkopaikat kirjataan vielä ja kirjataan nimenomaan Mikko Saarelle ja Aku Salolle. Ja vihreillä matkaan. Ja nyt ei Koski saa niin hyvää lähtöä kuin aiemmin ja Härkönen menee kärkeen. Junnila 2 kertaa Jokeri tuloillaan. 3. paikalla Ikonen ja Koski on 4. paikalla. Ja Junnila lähtee heti suorittamaan vastausta. Härkönen on siellä välissä. Koski on nyt ulkopuolella. Valtteri Koski lähtee ulkoa kiertämään. Menee siinä Ikosen ohi. Jääkö Härkönenkin samaan mankeliin vai selvittääkö Härkönen vielä tämän tilanteen? Kyllä tuntuu selvittävän. Ikonen menee Jokerille. Junnila toiselle. Härkönen tällä hetkellä vielä Koskella on. Vielä toivo elää vielä. Mutta nyt pitäisi päästä Härkönestä eroon. Koska jos Ikonen tulee tuolta samalla ryhmällä kuin Koulu, niin hän tulee vielä jostain kiinnittänyt paljon. Joka vielä sitten rupeaa tästä keskenään. Taistelee pitääkin. Koskella voitko päästä ohi? Tai sitten molempia pitää mennä vaan niin maan kyytiä, mitä pystyy menemään, jotta pääsee karkuun ja molemmat saa pidettyä ton yksi. Joo, no tällä hetkellä Esa Ikonen on 4 sekunnin päässä, mutta 3. Ja Koski lähtee Jokerille. 3,7 sekunnin päässä ja se voi olla, että se kannattaa, koska hän näyttää. Ja pääsee Joten on kuivilla tässä vaiheessa. 2 kertaa kautta ympäri ja putosi pyörilleen. Kyllä. Ja näin Härkönen Jokerille ja Koski ottaa pois. Alkaa pikkuhiljaa hölläilemään. Ei ole kiirettä. Tulee ihan sillä kohdalla. Eli Valtteri Koski. Kyllä, ja Koivisto nousee nyt kakkospaikalle. Kakkospaikalle, eli Koivisto on jokin täydellisesti sen Jokerinsa. Ja olisi pitänyt, kun olisivat olisi pitänyt mennä siinä samaan. Näin, nyt Jokerin kakkosilta on ollut. Joo, sekin vielä. Mutta Koivisto on kyllä, Koivistolla on tosi hyvä kyyti nyt. Se annetaan näin. Nyt Salonen sitten jää viivalle. Vähän niin kuin... Simonen lähtee todella. Vähän niin kuin ensimmäisessä lähdössä. Pääseekö sieltä vielä mukaan? Ei pääse, mutta Simonen sen siellä pääsee ja menee kärkeen. Simonen kiemi. Rantaisen antaa paikkaa. Joo, ei päässyt sinne väliin. Ja Lehtinen lähtee välittämään Jokerille. Mikko Lehtisellä on ollut todella hyvä päivä lukuun paikka. Mutta nyt on vielä. Lehtinen teki muista hyvän ratkaisuun. Näin heti nyt. Siinä on aika ja sen jälkeen on taivas auki. Saari lähtee haastamaan Rantasta, menee sisäpuolelle ja samalla Niemi lähtee kokeilemaan ohitusta Simosesta. Ja pääseekö? Ei päästä Simonen ohi. Simonen saa pidettyä ton ykköspaikan. Vielä mutta molemmin voi. Niemellä on kova ero päällä ja koko paikka mukaan. No ja nyt näyttää sieltä kuka sieltä sitten ja missä kohtaa lähdetään Jokerille. Se antaa omalle samaan. Ja mitä tekee Niemi, Simonen kaksikko ja
Saarikin lähtee siellä kiertämään vähän ulkokautta, mutta ei saa tuossa ohituslinjaa aikaiseksi ja Saari lähtee Jokerille tässä kohtaa. Ja nyt paikkaa ja Saari saa pidetään osalta ja Simonen Niemi kaksikko on kyllä karkaamassa muilta ja nyt Niemi lähtee Jokerille ja Rantanen menee Jokerille. Siinä on mahkut vielä siinä, että jos edessä oikein painitaan tai tulee. Ja nyt se ero on 2,2 sekuntia Simosen ja Saaren välillä ja 2,5 sekuntia Simosen ja Niemen välillä. Joo, ja molemmat menee nyt ohi. Jokainen musta on mahdollisuus. Sieltä ulkoa vielä koittaa, mutta ei sitä aivan vauhti vielä. Nyt tietää myös Niemi, eikä päästä sieltä ketään enää yllättämään. Vaan Mikko Saari ja Tino Niemi. Tuolta on ollut sen verran kovassa tikissä. Ja lähtee Härkönen menoa. Hakee sieltä jo kolmospaikkaa, mutta ei aivan riittänyt sitten. Hakee sieltä ulkoa, kyllä tuo Härkösen meno. Hän on kovassa iskussa tällä hetkellä. Olisi tarjolle kakkospaikkaa Härkönen ottaa. Se ei ota. Kova osuma Kaiteeseen. On kova osuma Jensseen, niin menee väkisin sille Kaiteen ja Jensseen. Ei, siinä ei nostella eikä kyllä anneta kaverille minkäänlaista mahdollisuutta. Rikos Tykkääri se kyse on vielä ei Viljalla ajautu leveästi ja se on sitä myöten Viljalan jatkohaameen siinä. Mutta se oli tulossa ulos tällä kertaa, se oli ulos ja Kärkinen Iko aika lyhyesti vipussa. Leinonen kysymyksenä ja Leinonen kävi jo Jokerin suorittamassa heti ekalla kierroksella. Joo, siinä oli kyllä Härkönen pisti kaikkien peliin tuossa alussa ja oli tulossa vielä ihan kärkikamppailu, mutta sitten meni puuttu kiinni ja oli 6-1. Joo, se on siellä kärjessä. Nyt ei kakkosena, mutta Härkönen ajoi vähän leveästi, siirteli leveän linjaan tuolla pellossa. Pellon laidalla pikemminkin. Peltoon on otettu jo kosketus, ei onneksi. Ja sit Koski lähtee hakemaan ohjelmasta Jensenistä, ajautuu tuonne ulospäin ja lähtee hakemaan ohjelmuslinjaa, mutta ei riitä. Ja sitten Jensen ja Koski kaksikko jatkavat kolmantena ja Tapsissa on kolmospaikan Härkönen joukko. Eli meillä on Jensen ja Koski, eikä Härkönen käymättä Jokerin. joo, se on niin, ja tää on nyt Tykille on menossa tällä niin hyvää vauhtia. Vauhti tuossa radalla tällä hetkellä ja sitten tää valitettavasti tää tarkoittaa sitä, että Koski olisi huomattavasti pihalla. Nyt katsotaan mikä on Jokerin taktiikka tästä kohtaa ja nyt lähtee sitten Koski kiertämään ja nyt Hannahan Liimaa pelusta. No nyt pitää vetää sitten paljon unelmaa kierros tässä. Nyt pitää osua askellaan kuule. Se tulee todella kovaa. Marikko Kaiteeseen tulla. Koskella on siellä ohuen saumat. Pitämään Jensenin takana. On lähellä. Nyt katsotaan, nyt tää menee sekunti. Tää menee 10 peliksi. Aivan sekunti peliksi mennään. 3 sekuntia. Se on siinä ja siinä. Jokeri pitää onnistua täydellisesti. Kuinka käy? Valtteri Koski on Jokerilla. Menee ohi Koski. Se hipon tämmöisen. Koski nousee kakkospaikalle. Kuivaa on ilmana jo ei voi muuta sanoa. Tää on aivan valtavan hienoa seurata täällä paikan päällä. Nimittäin SM-sarja saa arvoisensa päätöksen ja nämä kaverit tarjoavat meille aivan kuivaa touta. Ja ruutulipulle tullaan Rikos Tykki ja Valtteri Koski ovat 2 VD:n
Ja kyllä se vaan on niin, että tuonkin luokan hopeamitalit. Sitten viileillä on paikkaa matkaa Jessen. Kans vetää siitä pidemmän korren. Menee kärkeen Jessen kakkoseksi. Viinamaan kolmanneksi ja Matti Nisula on tässä vaiheessa neljäntenä. Kassila on onnistunut tänään lähden tosi hyvin. Jensen ottaa heti Jokerin. Ja Viinamaa nousee kakkoseksi. Johtamaan tuon kolmospaikan Matti Nisula. Jensenillä on nyt tällä hienokin tässä vaiheessa. Ja onko hän toinen vai ensimmäinen lähteekö hän takarivistä sitten vasemmuttamaan oikealta. Nyt on varmaan ihan se ja sama. Nyt se ajatellaan, että nämä on kalliita autoja ja nämä autot kuluu tosi rajusti. Aivan niin Tarvin lähteä oikein kerran. Pohdittiin, että voiko olla joku toinen asia. Suomen mestari, näin kertoo tulospalvelu ja sitten matkaan. Elias Kalliokoski ottaa siitä ykköspaikan. Tiimikaveri Rantanen tulee sinne väliin. Ja mitä tekee sitten Tulkki? Sinne menee Rantanen nyt ja sitten menee vielä Niko Kalliokoskikin siihen. Tulkki jää nyt neljänneksi. Ja tää tietäisi sitten sitä. Tulkki menee heti Jokerille. Viisas temppu tähän väliin. No mitä sitten tekee tuo härmäläistrio, joka tällä hetkellä on kärkipaikoilla? Tulkki ja Lammi kävivät Jokerin heti ekalla kierroksella. Lammi ei ollut odotettu ja silloin se on parempi lähteä heti tuon Jokerin suorittamaan. Ja katos millä Asatilla tulee Tulkki vielä paikalla. Ei ole paljon joutunut antamaan peliin. Ei nyt pitää laittaa ihan kaikki peliin. Niin pitää myös Elias Kalliokoskea. Mutta Elias on nyt pahassa paikassa, koska hän ei voi vielä mennä Jokerille. Koska sitten on soppa selvä, jos hän menee tuosta, koska siinä on nyt 3 kaveria taustalla. Ja sieltä nyt menee Niko Kalliokoski. Ja nyt on varmasti Kalliokoski yrittää tulla sitä, mutta se ei onnistu. Niko Kalliokoski ei pääse siihen Tulkin eteen, koska tää olisi totta kai veljekset olisivat aivan varmasti pelanneet sitä, että Niko olisi pitänyt kaikki keinoa sitten tietysti Tulkin takana. Ei onnistunut. Ei onnistunut. Ja nyt Tulkki on nelospaikalla. Juoma vielä. Elias Kalliokoski järjestä. Elias Kalliokoski, Jesper Rantanen, Kai-Petteri Koivisto, Lari Tulkki, Niko Kalliokoski ja Jesse Lammi ja kärkiviisikko lähestulkoon samassa nipussa. Ja Tulkki tulee ohittamaan tosta sekä Jesper Rantasen että KP Koiviston, jos näin mennään. Nyt jää Koivisto sitten koneelle seuraavaksi. Liukas menee. Mitä tekee sitten Tulkki ja mihin välinen tiedotus? Se pitää nyt pelata. Ja sieltä tulee, että nyt pitää mennä Tulkin ohi, koska totta kai hän on vähän hämästä haluaa pelata kohti tätä mestaruutta. No ei ole, pelissä menee Kouvolaan. Sitten Tulkki on Luumäen suuntaan, sanotaan näin. Etelä-Karjalasta. Iloista ihmistä Etelä-Karjalasta. Ai niin se olikin, joo. Ja mikä on Elias Kalliokosken ratkaisu? Tässä kohtaa jatkaako vielä? Ei, menee Jokerille ja nyt ottaa yhteen. Kalliokoski ottaa yhteen Tulkin kanssa. Kalliokoski hakee sieltä paikkaa ja Elias Kalliokoski pitää ykköspaikan. Tulkki on nyt kakkosena ja nyt tilanne on se, että mitä tekee? Nyt on Jesper Rantasen käsissä tää homma. Ja Niko Kalliokoski hakee koko ajan Tulkista ohituspaikkaa ja yrittää siinä varmaan vähän hämätäkin, koska ihan perässä ajamalla. Minä ollaan mitään koko ajan, me löydään kiukaalle. Ja reilu kierros on matkaa maaliin. Elias Kalliokoski pelaa nyt kovaa peliä, koska Elias Kalliokoski jarruttaa tätä letkoa ja yrittää pelata sitä, että Rantanen tulee tuohon väliin. Mutta ei riitä Rantasella, ei riitä millään. Rantanen tulee tippumaan tässä neljänneksi ja Tulkki on kakkonen, joten tää tietää sitä, että Suomen-mestaruus on menossa Kouvolaan suuntaan. Tulkin perheeseen, valin Tulkille. Elias Kalliokoski on silti tällä hetkellä ykköspaikalla, mutta se ei nyt Kalliokoskelle tule riittämään. Kierros
parasta matkaa maaliin ja kyllä aivan huimaa taitoa olla tässä kuljettajan tarjonneet. Ja jännittää vähän heidän puolestaan. Jesper Rantanen nousee kolmanneksi ja samalla sitten hakee sitä pronssimitalia. Niko Kallio, antoiko sieltä tilaa ja katsokaa, pommit paukkuvat. Suomen mestari on Lari Tulkki SM-hopealle. Eli näin veljekset siihen. Oi et. Niko Kalliokoski ja Suomen mestari Lari Tulkki! Upea! Kyllä nuorissa on tulevaisuus. Tällähän jälkeen. Loppu kessi. Joo, sitä on enemmän. Ja vihreällä kaikki tasaisesti matkaan. Ilmasti tulee hyvin venäläinen viisikko yrittää vetää sieltä välistä. Mutta sitten on romua ilmassa ja punaista osaa. Se on joko Silvasti tai viitikon autosta. Elikkä posket jäivät sitten lähtö suoralle. Silvasti on pahassa raossa tuolla. Raukka menee nyt. Lievällä jonkinlainen häikkely tosi. Vähän näyttää. Mutta tässä näyttää hyvin vaunusti siltä, että pronssissa käydään nimenomaan punaiselle kamppeiden keskinen kamppailu. Eli Janne Hiilikko kakkospaikalla ja Jesse Silvasti kolmantena. Venäläinen on tässä vaiheessa kamppaamassa. Olkajalalla tuli se himoittu ensimmäinen voitto. Ja nyt sitten venäläisellä on kyllä kulmat erittäin hyvin uudissa. Siellä on puolisten osaa. Siellä on reikkaassa jotain. Hän kurvaa tuosta pois. Kyllä. Kevän autossa on häikkää. Siinä on reikkaassa jotain. Ja hänenkin on juuri lähtee haastamaan nyt sitten viisikkoa. Ja tää ratkaistaan kyllä karvata. Viestintä sitten toimii, että kumpi menee ensimmäinen Jokerilla. Olisiko Silvastiinen paikka, mutta kun Silvastikin on aika pahassa paikassa siinä, niin on okei, Mikko Saari, mutta sitten on Haukka, joka on käynyt jo tuolla Jokerilla. Ero on ehkä niin vähän, että Haukka oli päässyt hyökkäämään, ja olisi ihan varmaan ollut. Se on varmaan, että venäläinen on Kuljettajakin Tuomas Venäläinen saa aika painettomasti painaa menemään. Hakee uransa toista SM-osakilpailun voittoa. Ja viitikko Silvasti kaksikko ovat tuttujen toveruksia tuntevat toisensa jo vuosien ajalta ja nyt käyvät sitä maakamppailua pronssissa mitalin alkupuolta. Tuonne alakaarteeseen ja edelleen siinä Silvasti roikkuu. Kivartuna viitikon pois. Punaiset paholaiset pelät. Siitä kautta koskee taas. Älä tuolla viikemään. On kärkinen. Johteli käymään. Tuntuu siltä, että venäläisiltä ei tätä voittoa tänään vielä kukaan. Ja nyt ollaan viimeisellä ratakierroksella ja sitten niitä... Ilmasti menee Jokerille, Saari menee Jokerille. Eikö me olla viimeisellä kierroksella? Eikä käynyt siihen jostain. Siihenkö se ratkesi? Siihen se jo ratkesi, sillä Silvasti voittamaan tämän. Juuri sanoin, että mitä heidän voittoa tulee viemään. Se voi tehdä näinkin. Katsotaan nyt vielä. Otetaan. Voittajana tulee olemaan sieltä Ville Silvo, Jesse Silvasti. Ja tulee Jesse Silvasti ja kunnon donistia vanhakossaisella eskortilla. Hän on osakilpailun voittaja ja vielä tuuletellaan. Sitten tämän osakilpailun.
sitten selviää tästä lähdöstä, missä Joni-Pekka Rajala lähtee ja siinä saa Koski uiton kanssa. Koski ottaa yhteen uiton kanssa, uitto menee rajusti tonne sisälle, hakee kyllä todella rohkeasti ja nyt paukkuu joka paikasta ja aivan armoton härdelli käynnissä ja nyt tulee romua, nyt tapahtuu ja Kosken peli on pelastunut uitolle näistä nopeaa. Ellei tule mitään tappia. Ellei tule mitään tappia. Siinä kyllä. Siellä lähti kaikki pelien ensimmäisen Joo. Ja lopputulos on se, että kaikille eka, mutta ei voi ilmastua. Joni-Pekka Rajala kasvumaan pääsee sieltä jälleen huiskentelemaan sitten ja ottaa sitä ykköspaikan, mutta kyllä on autoissa. On sitten taisteluarpia. Pystyykö vielä haastamaan Suomen menestyneimmän autourheilijan? Tulee sen verran vissiin niitä lippuja Maria. Joo, varmistellaan vielä, että onko siellä jotain alla, koska siinä kohtaa tietysti velvoittaa olla ja toinen tulee lisää muuttuvuutta. Mutta ennenpä rupeaa noita kertomaan, niin otetaan Joni-Pekka Rajala kärki paikalla. Kiitoksia palautteesta. Palautteesta tulee sitten katselun puolelle. Me nautitaan kyllä tästä ihan varmasti niin paljon kuin tekin. Sitten Joni-Pekka Rajala kärjestä menee Jokerille, uitto siirtyy kärkeen ja Marilla on sille kerrottamaan. Kuja on tullut. Eli kilpailija numero 20, Mustavalkoinen Lippulipuosi peräällä jo sekä kilpailija numero 1, Mustavalkoinen Lippulipuosi on peräällä. Ja nyt katsotaan sitten paljonko uitto tekemään eroa ja uitto pitää kaiken peliin. Tulee todella rajua vauhtia. Tuo on aivan pihmattua. Tuo on jotenkin eläinäyrissä tuomiton vauhti tällä hetkellä. Joo, ei ole tultu nostelemaan, mutta A-finaalissa ajetaan osakilpailuvuosista ja nyt Rajala pääsee takaisin tuohon ykköspaikalla. Se oli lainassa uitolla hetken aikaa. Kolmas paikalla Riku Syy ajaa elämänsä hienoisestakin kilpailusta ihan varmasti. Savolainen nelospaikka. Nyt on ollut talousjumassa 4. Alkajoilla 4. Täällä paikka ja nyt ensimmäinen palkinto korokepaikka. Joni-Pekka Rajala 1. Uitto 2. Ja Riku Syk nousee ensimmäistä kertaa palkallikrossiin ja Jonttu Rajala näyttää ensin mallia. Niin nyt on uitovuoro. Ja sitten kättä yhteen Mikael Uitto. Ja tuulettaa siellä samalla. Se on hopeanmakuinen donissi se. Saadaanko me edustama yhteiskuva vielä meistä? Vihreät päälle ja sitten mennään. Kalliokoski saa hyvän lähdön. Vihreä maksaa hienosti, mutta Kalliokoski menee kärkeen. Nyt käydään vähän siellä lehdellä, jos toivot nyt takaisin lavalle. Siinä on myös Miska Jensen taas tällä hetkellä pitää perää. Kalliokoski menee kärkeen. Seppä kakkospaikalla. Ja nyt siinä
siinä mennään aivan kuin käsikynkkää tuo varikkoputka. Molemmilla samanlaiset rajoitteet. Samanlaiset rajoitteet tuossa keskellä. Vaikka on vähän tullaan niin maan miljoonaa tasaisesti mennään ja sitten kärkipari edelleen jatkaa. Se jätetään viimeiselle kierrokselle. ja tuuri tulee, joo. Ja samalla jänteellä on se kolmoslaikalle ja Paijalan edellä. Joo. On jo siis Suomen mestari. Ja Pekka tulee Jokeri. Pekka ja Jokeri on koko kauden toisiaan vastaan. Tähän viimeinen. Ajalla nousee kolmanneksi, Moodi neljänneksi. Eikä ensin juhtaa. Ollaan ensimmäisellä kierroksella. Ruutuin suuntaidettuna ensimmäistä kertaa ja näin nähdään Suomen mestarin tyylinäyte. Mutta luokaa toistuu Merensalmi. Toinen aastumessa. Kolmas tänään Joni-Pekka Rajala ja sitä myös meidän SM-kitalisti. Neljäs tänään Jari Tuuri viides Saanut. Tässähän on haaveillut Jolinsin kotiyleisön kannattajien yhteistyökumppaneiden edessä. Kalliokoski on ykkönen ja on Suomen mestari. Antti Seppa, SM Hopeaa ja Joni-Pekka Rajala. Katsotaan sitten lähtee poikasta. Tuppa puumallu. Nää on